Tervetuloa takaisin ääneharjoitteluvideoiden pariin. Uuden äänteen opettelu kannattaa aloittaa kuunteluharjoituksilla, jotta lapsi oppii kuulemaan itse omasta puheestaan, milloin hän sanoo sanan oikein ja milloin väärin. Lapsen on myös tärkeää huomata, että äänteen muuttuminen saattaa muuttaa myös sanan merkitystä. Jos lapselle tämä kuulon erottelu on kovin vaikeaa, sitä kannattaa jatkaa tuottoharjoitusten ohessa. Kuunteluharjoitukset voi aloittaa helposti miettimällä erilaisia sanoja ja kuunnellaan lapsen kanssa yhdessä, että onko näissä sanoissa R-ää vai ei. Esimerkiksi kuuluuko R-sanassa raha, kukka, karhu. Näissä aikuisen on hyvä liioitella R:n tuottoa, jotta lapsen on helppo havaita R. Lapsen kanssa voidaan myös miettiä, että kuuluuko R-sanan alussa vai sanan keskellä. Seuraavaksi näytämme teille Kaisan kanssa kaksi erilaista kuunteluharjoitusta. Tässä ensimmäisessä lapselle annetaan kaksi vaihtoehtoa ja hänen tehtävänsä on kuunnella kumman aikuinen sanoa. Toisessa vaihtoehdossa on R ja toisessa ei. Kuuntelepas nyt Kaisa tarkkaan kumman sanon. Lappu. Tässä on lappu. Hyvä, Kaisa. Vaikeustasoa voi lisätä peittämällä suun. Lappu. Tässä toisessa harjoituksessa lapsen tehtävä on kuunnella tarkkaan, sanooko aikuinen sanan oikein vai hassusti. Eli kuunteles nyt Metti tarkkaan, onko tässä kuvassa lappu? Ei ole. Olet aivan oikeassa. Voitte keksiä itse lisää sanoja ja sanapareja, joita kuunnella lapsen kanssa. Harjoittelun tueksi voi piirtää itse kuvat tai leikata vaikka lehdistä. Hauskoja yhteisiä harjoitteluhetkiä!